Tervetuloa tälle. Vähän esitellään Ikaalista ja Ikaalisiin saapumista. Minä törmään joka viikko 1-3 kertaa siihen, että missä Ikaalinen on, kun minulta kysytään ja miten minä sinne osajan. Nyt minä olen valtatie 3, joka on Tampere-Vaasa, ja tämä on nyt Vaasasta päin ajettuna ja lukee Kylpylä, ja siitä käännytään vasemmalle. Ja Kylpylän alueellahan on 4 erillistä hotellia. Ja tässä ensimmäisenä, kun tänne käännytään, niin on ensimmäinen hotelli, oli ennen vanhassa nimeltään hotelli Ikaalia. Nyt sille on keksitty joku hieno englanninkielinen nimi, jota mä en nyt osaa lausua enkä muistakaan. Se on siinä. Ja siinä ei kellään yksityisillä ihmisillä ole huoneistoja. Sitten seuraava, täällä tullaan tuohon risteykseen, niin on Maininki. Ja Mainingissahan on nämä Kylpylä, Receptiona ja kaiken maailman toiminnat ja tanssipaikat ja aamupalat ja ruokailut ja kaikki tapahtumat on siellä. Ja Maininki on nyt tässä, mä ajan tuosta Mainingin pihan läpitte, voisi olla niin, että minä ajan ringin siinä, niin sitten saa jonkun käsityksen tästä Mainingista. Sinne on ensinnäkin 2 sisäänkäyntiä. Tässä on sähköautoille parkkipaikat, latauspaikat, ja sitten tässä nyt näkyy nämä restaurantit ja muut lukee. Ja tästä ovesta kun mennään, niin silloin siellä on sitten siellä alakerrassa on sitten nämä aamupalapaikat, joista nuokin ihmiset näyttää tulevan. Tästä ovesta kun mennään, niin siinä on sitten heti sitten se vastaanotto vastakkaisella seinällä. Ja sieltä vasemmalle, niin siellä on sitten mistä mennään sinne Kylpylään ja saunaosastolle. Tuossa on vuokrattavia pyöriä. Ja sitten mä lähden nyt tästä vasemmalle. Ja siellä on sitten Kylpylähotelli, joka on se vanha Kylpylähotelli, ja se on Kylpylähotellin nimellä. Ja tää on se asia, jotta ihmiset sekaa eikä oikein ymmärrä missä, ja varsinkin pimeässä, niin aivan ylivaikea sitten saada niitä sinne osumahan oikealle paikalle. Ja tässä se nyt sitten heti näkyykin tämä Kylpylähotelli vasemmalla puolella, ja se on 4-kerroksinen laitos. Ja se jää nyt tähän vasemmalle. Ja mä tuun hetken päästä ja esittelen sitä sitten, mutta mä ajan vielä eteenpäin. Eli tässä on Kylpylähotelli nimeltään. Ja niin vielä vähän eteenpäin, niin sitten siinä on hotelli Terme. Ja nämä parkkipaikat tässä, ne ei ole mitenkään nimetty. Autot saa laittaa pääsääntöisesti siihen, mistä parkkipaikan keksii. Ja sitten tuolla on noita latauspisteitä tuossa, tai ei latausta, vaan lämmitysjohtoja varten lämmittäjiä talven aikana, niin sitten niiden pitää käydä ostamassa jonkunlainen piletti, maksaa jotakin, niin saa avaimen noihin laatikkoihin tai rasioihin, mitä täällä nyt sitten onkaan. Että tämmönen, tässä tämä lyhykäisesti, ja sitten mä menen tuolla esitän minun avainjuttua. Sitten nämä avaimen nouto tässä, enää niitä ei sieltä hierojan laatikosta saa, hieroja on jäänyt eläkkeelle, mutta nyt tämä ongelma on, tai saatavuus on kurvattu sillä tavalla, että
että tässä seinällä on näitä avainkoorilaatikkoja ja jokaisella on oma koorilaatikkonsa ja sieltä sen avaimen saa aina kun tiedustelee, mikä on tämä koodin kulloinkin ajankohtainen. Ja nyt mun tapauksessa tämä minun koodilaatikkoni on täällä viimeisenä, eli se on noudettavissa tästä paikasta. Tämä laatikon avaaminen on aina, siihen pitää keskittyä ja se pitää katsoa, että vain kerran painaa, että se pääsee. Eli vain painetaan nappi näppärästi 1, 2, 3. Nyt A ja sitten pyöritetään heti niin kauan kuin tuo vihreä valo palaa. Siinä aikana se aukeaa ja avaimia täällä on eri värisiä. Eli nämä läpyskät, numeropuoli on ratkaiseva valkoinen, niin sillä minä sanon mihinkä huoneeseen sillä pääsee. Vihreällä mä sanon taas mihinkä sillä pääsee. Ja se pitää ottaa huomioon, että aina tämä numeropuoli on ratkaiseva väri. Nämä on väärältä puolen, takapuolelta aina valkoisia, eli numeropuoli on se väri, missä minun puhelinnumeroni on. Ja tämä on sellainen turvallisuusjuttu, että ei pääse käymään niin, että siellä on suoraa huoneen numero, niin sinne voi mennä sitten katsoa, ettei siellä ole ketään, niin pääsee varkaihin siihen. Tämä vaikeuttaa sitä huomattavasti. Ja sitten kun tuossa on mun numero, niin sitten jos löytyy tuolta tieltä jostakin tai joku jäänyt avaa, niin ne soittaa ja näin on käynyt. Eli on helpompi saada avain takaisin. Ja kannattaa olla hyvin tarkkana niiden kanssa. Aina huoneessa on numero tai avain ja toinen laatikosta. Ja kun lähtee pois, niin katsoo, että se toinen avain jää pöydälle ja toinen samalla koodilla, mikä sillä hetkellä on ollut, niin avain tuodaan sitten takaisin tänne laatikkoon, jotta se on seuraavalle. Näissä huoneissahan aina on se systeemi, että pitää olla liinavaatteet joukossa ja sitten siivota, jotta se olisi taas seuraavalle sitten ihan siedettävässä kunnossa. Tämmöinen homma on tämä avainjuttu. Eli numeropuolen väri ratkaisu. Pitää aina katsoa, että se katsoo niin, ettei mene sekaisin. Ja täällä tämä läpyskä on ympyriäinen, pyöreä. Mutta sitten tuolla lomarinteessä se avaimen perä on suora kaire. Eli siellä on eri tallelokero. Ja tästä tallelokerosta tulee nämä avaimet tähän kylpylähotelliin ja termeen. Ja lomarinteen roskakatoksesta tulee avaimet taas kaikkiin lomarinteisiin huoneisiin. Tässä tämä kylpylähotelli sitten on tällaiselta näyttää tässä sisätilasta, että hyvin monet on käynyt, mutta paljon on ihmisiä, joilla ei ole mitään käsitystä tästä paikasta, kun ei edes osaajat tänne edes tiedä, missä Ikaalinen. Kysytään multa, että mistä me löydetään, kun hän on kartasta katsellut. Eli tämmöinen, ja nythän tätä aulahan on tässä viimeisen vuoden sisällä niin restauroitu aika pitkälle, ja se on nyt sitten tällainen, näyttää tällaiselta tällä hetkellä. Eli on ihan kivan näköinen, ja iltaisin tai voi olla tässä istuskella ja katsella maailman menoa ja kysellä kuulumisia monet kertoo. Eli tämmöinen paikka tämä on. Ja tässä sitten on, tuossa noin nurkan takana, tässä tuossa oli sisäänkäynti, niin hissi on sitten tässä oikealla heti, että ei ole pitkä matka tavaroita kuljettaa siihen. No niin, sitten ollaan tässä Hotelli Termehen, joka nyt sitten on tässä tämä rakennus. Ja tässä nyt mä käydään tossa, niin tässä on sisäänkäynti. Parkkipaikkaa tässä on näin.
tämmönen, tässä on sisäänkäynti. Sisäänkäynti on tässä. Ja on tämän näköinen paikka. Ja sitten hissit on täällä. Eli tämmöistä on täällä. Mutta avaimet on nimenomaan Kylpylä-hotellista. Täällä ei näitä lokerikkoja ole. No niin, nyt ollaan matkalla, sitten lähdetään tästä Mainingista kohti niin sanottua hotelli Ikalia, joka se ennen oli. Ja tässä on semmonen 250-300 metriähän on nämä kävelymatkat. Ja on tuosta pääpaikasta tonne Kylpylä-hotellille, niin kuin nyt on sitten tänne hotelli Ikalia, ja tällä puolen on sen sisäänkäynnit ja siinä on sitten parkkipaikat. Ja sitten nämä Lomarinne, eli on entisiä hotellin työväen työntekijöiden asuntoloita. Niitä on nykyisin nimellä Lomarinne 1, 2 ja 3. Ja nyt tämä, jos haittaa GPS-hän valitteen, niin se on kuntotie. Ja se on 2, 4 ja 6 on näiden kuntoteiden osoite. Ja nyt kuntotien ja näiden lomarinteiden osoitteet. Ja ne on tämmösiä taloja. Kaikki mun osakkeet on alimmissa kerroksissa, että näissä taloissa ei ole hissiä. Eli se kulku, jotta se olisi mahdollisimman helppo, niin se on. Ja täällä on 2 ja 3 näissä taloissa. Mutta tästä rakennuksesta, Lomarinne 1, Roskakatos, niin siellä on mun avaimet ja nyt mä menen sitten, mä näytän sen millä lailla sieltä saa tämän avaimen boksi on siellä ja miten sieltä saa avaimen ja mitä siellä on. Eli nyt ollaan sillä paikalla. No niin, nyt ollaan tässä Roskakatoksessa. Ja täällä Roskakatoksessahan nyt on samanlainen tilanne. Niin täällä on näitä laatikkoja. Ja tässä on mun laatikko. Ja sama juttu. Ja vihreän aikana auki. Ja täällä nyt on avaimia sitten enämpi. Ja täällä on myös sitten näitä nauhallisia avaimia. Eli minä ilmoitan nauhan värin. Ja sitten on taas näitä erilaisia väriä. Nyt täältä vain puuttuu, kun on ihmisillä musta puuttuu, vihreä puuttuu ja nämä puuttuu, mutta tällä tavalla tämä toimii. Ja sitten kiinni ja sitten jos tulee iso häslinki, jotta on avaimet kaikki sisällä, mulle voi soittaa. Mä annan toisen koodin, niin kaikkien ovien 3. avaimet on tässä ylimmässä loorassa ja mä annan sieltä koodin, niin sieltä sitten saa sen pelastusavaimen. Ja muuten joutuu tilaamaan yön aikana, jos on, niin joutuu tilaamaan tuolta huollosta. Ja se on yli 200 €, jos avaimet on sisällä ja pitää päästä, niin sit ei satasella selviä kaikki ne kuluvineen. Se on aika kallista. Kannattaa niiden avainten kanssa olla aika tarkkana. Että tämmönen on tämä paikka.